Kiitos. Entä Lotta? No kulku oli mulla ihan superhuono. Paita! En tiedä. Oli semmoista myyntymistä, mutta Paita! ihan hyvin suunnisti, että kai sieltä muutamia tai jo varmaan minuutin sais pois. Käy! Kulkunen. Kiitoksia. Jäädään seuraavalle, kuinka viesti etenee. Joo, kiitos. The next teams to come to the changeover, France second team in Germany faces 21 and 22. And here, Poland, Anita Kupsa, Sweden second team, Vivo Kupsa, Norway second team, Mia Beckford. Kamari! 23, 26, and about 7 minutes to the also arriving from the north and south. New Zealand second team, Edith Morris Wright, in place number 34. Also Belgium and Austria second team, fighting for places 26 and 27. Richard Krenner and